Hei. Mä olen näyttelijä, Seela Sella. Ja tämä tässä on Nasu. Mä haluan olla mukana lähinnä kyllä eläinten puolustajana. Mä olen aina ollut tämmöinen eläinihminen. Tämä aikakausi on vaarallinen aikakausi, koska tämä on niin ahne ja kaikki menee rahan perässä. Mutta ehkä se juuri se tapahtuminen alkaa näistä pienistä yksilön vastuunteoista. Mitä me ostetaan, mitä me käytetään, miten me toimitaan. Kun tämän pitkän evoluution kehityksen yhtenä tuloksena on sitten ollut esimerkiksi jääkarhu, niin sitten ei kestä kauan, ennen kuin ihminen voi tuhota sen. Myöskin koko maapallo, humpsis vaan. Ja nyt mä luen teille yhden tarinan. Tämä ei ole mikään tarina, tämä on juutalaisesta Talmudista, joka on juutalaisten eettinen kirja. Ja tämä on ollut mulle semmoinen elämän ohje. Jos minä en ole itseäni varten, niin ketä varten sitten? Jos minä olen vain itseäni varten, niin mikä minä olen? Jos ei nyt, niin milloin? Jos minä en tee sitä, niin kuka sen sitten tekee? Jos taas minä teen sen vain itseäni varten, niin mitä arvoa sillä olisi? Jos en tee sitä nyt, niin koska sen sitten teen? Eli tämä vastuu tästä luonnosta, kaikista näistä meillä on.